ja tervetuloa katsomaan mun uutta videota. Tänään on torstai ja mun viides diettiviikko. Tänään mä kuvaan My Day-videota. Te näette vähän, että millainen mun perusarkipäivä on. Tänään mulla on nyt ensimmäisenä tässä aamulla parturi. Suunnitellaan vähän mun kisatukkaa. Ja sitten mulla on illalla sali ja tossa päivällä mä menen töihin. Joten tervetuloa seuraamaan mun tavallista diettiarkipäivää. Tulin parturiin ja levitin heti mun kaikki tavarat tähän. Ja nyt aletaan tekemään taikoja. Nyt on eka väri laitettu päähän ja laitettiin, meinasin koskee mun hiuksia. Laitettiin koko pää nyt eka blondiksi ja sitten blondin jälkeen ehkä jotain väriä. Tukka valmis. Onhan tää hieno. Tämmönen persikkatukka. Ihana. Mä oon kyllä niin tyytyväinen. Ja kyllä, aion kilpailla syksyllä persikan värisellä tukalla. Tai tämän värisellä tukalla. Ehkä vähän laitetaan vielä tätä punaisuutta pois sitten syksyksi. Mutta ihana tämmönen kesäluukki. Mutta nyt mä menen takaisin töihin, nimittäin töitäkin pitää tehdä. Onneksi on lyhyt työmatka tuolla. Kello on nyt jotain 2. Mä menen syömään mun lounaan. Elikkä iltapuuron. Tuolla nukkuu pieni tuolla. Pitää olla hiljaa. Niin, tulin syömään mun iltapuuron nyt lounaaksi, koska mä siellä parturissa söin ton mun välipalan. Ja kaikki isot ruuat sitten painottuu tonne iltaan, kun mä menen sinne salille. Tai on menossa salille. Elikkä täältä mun lounas nyt sit näyttää. No joo, musta tuntuu, että mä koko ajan vaan kuvaan, kun mä syön raijuustoa ja mehukeittoa. Niin mä yritän tänään nyt sit kuvata, kun mä teen ihan ruokaa. Toki mulla on viime videossa. Mä kuvasin ton mun, kun mä laitoin noita ruokia, mutta et mitä mä laitan tänään ruoaksi, mä en itse asiassa vielä tiedä, mä en oo suunnitellut sitä, että mitä mä syön tai mitä mä syön ennen salia, mutta mä yritän kuvata ne. Saa nähdä, että miten kiire sit tulee, kun mä pääsen videoaikaan töistä ja pitäis sit heti alkaa kokkaa, koska mä oon menossa 6:00 sinne salille. Niin saa nähdä, mitä tehdään, en tiedä, suunnittelen sen vielä sit. Itse asiassa mä päätin nyt heti tehdä ruoan valmiiksi. Niin, perinteinen riisi ja kana. Vähän on nyt jääs. Riisi ja kana on vaan best. Mulla justiin eilen vähennettiin ruokaa ruokavaliosta, mutta ei tää kyllä kesken lopu. Thank you.
rutiineihin mukaan ton poseerauksen. Aina treenin jälkeen kengät jalkaan ja poseeraamaan, koska se on se kaikkein tärkein. Sen poseerauksen pitää tulla automaattisesti. Harjoittelen niin paljon poseerausta, että ei ainakaan jää sit siitä kiinni kilpailu, että menis huonosti. Vaan se menee hyvin, koska mä harjoittelen. Se ei voi mennä muuta kuin hyvin, jos harjoittelee tarpeeksi. Ja ikinä ei voi harjoitella liikaa. Joten jatkamme siis harjoittelua. Mutta nyt minä lähden kotiin ja menen ruokkimaan ihanat koirani. Todellisuus siitä, mihin mun kaikki vanhat superstaarit menee. Koiratarhakengiksi. Sitten on koirien vuoro. Ole hyvä. Ei. Istu. Diesel, istu. Diesel, istu. Diesel on siis tullut tosta läpi, niin me ollaan jouduttu laittaa tähän tämmönen verkko. Siiri. Mulla on koirille pieni yllätys, nimittäin Mikko oli unohtanut sen eväsleivät tänään pöydälle koko päiväksi. Niin mä annan nää koirille. Daisy ensimmäisenä hyvin innokkaana ottamassa. Daisy. Sinne meni koko leipä. Ei saa kodin. Vie koko pussin. Ei. En voi tätä näin. Kodi. Pullu. Diesel. Hui! Melki vei mun sormet. Nyt on my day ohitte. Tänään on itse asiassa jo perjantai, kun mä kuvaan tätä. Eilen sen jälkeen, kun mä sain koirat ruokittua, niin mä söin riisiä ja kanaa, eli treenin jälkeisen aterian. Ja sen jälkeen mä kävin suihkussa ja menin nukkumaan, eli mitään spesiaalia ei enää tapahtunut siinä. Illalla sen jälkeen, kun kävin ne koirat ruokkimassa, niin en jaksanut enää sitten kuvata. Mutta toivottavasti tästä videosta nyt selvisi, että minkälainen on mun ihan perus arkipäivä. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin paina peukku ylös. Jos et tykännyt, paina peukku alas. Me nähdään taas ensi videossa, joten siihen asti moikka!